Huomenta kaikille. Olen Juha Hannikainen ja mä oon tässä toiminut puheenjohtajana tässä yhdistyksessä ja nyt tässä syysseminaarissa tämän päivän. Arkistoyhdistys juhli 70-vuotisiaan vuosi sitten. Silloin risteilimme Tallinnassa. Ja tänäkin vuonna on tasavuosien aika, nimittäin syysseminaari pidettiin ensi kerran 20 vuotta sitten. Teemana silloin oli ihminen arkistossa, eli arkistoaineistojen antama ihmiskuva historian eri aikoina. Ehkä jotkut tässä salissa tänään istuvat olivat paikalla tämän rakennuksen vinttikerroksessa. Syysseminaari on sittemmin vakiintunut ammattialan suurimmaksi vuosittaiseksi yhteiseksi tapaamiseksi. 20 vuotta sitten oli kuuleman mukaan ahdasta, ja tänä vuonna näyttää sali olevan lähes täynnä, mikä kertoo, että seminaarille on tarve. Aihe on, kuten usein on ollut, alan perusteita luotava. Voi hyvin sanoa aina ajankohtainen kulttuuriperinnön arkistointi. Kuulemme päivän aikana 7 asiantuntijapuheenvuoroa ja lisäksi ohjelmassa on perinteistä kiinni pitäen vuoden arkistoteon julkaisu. Meillä on myös vieras Ruotsista iltapäivällä ja sitten illalla on mahdollisuus nauttia vielä vanhaan tapaan parilaisia viiniä. Tässä vaiheessa kiitokset seminaarin valmistelusta työryhmälle, jossa ovat olleet tällä kertaa Juha Henriksson, Kent Sjöflum, Karin Kreef, Vesa-Matti Ovaska ja Emmi Savonen. Ja tässä vaiheessa haluaisin vielä erityisesti huomioida ja kiittää entistä tai edellistä puheenjohtajaa Kent Sjöflumia, joka nyt on ollut tässäkin antanut panoksensa tähän syysseminaariin, että annetaan ensimmäiset aplodit Kentille ja tälle työryhmälle. Ja tosiaan avaan seminaarin ja toivotan antoisaa päivää kaikille. Mutta ennen kuin alkaa tämä varsinainen asiantuntijaohjelma, niin meillä on ollut tässä tarkoituksena tuoda esille tämmöinen jäsenasia, nimittäin hallituksessa on puuhattu oikeastaan siitä viime Tallinnan risteilystä tai Tallinnan risteilyn jälkimainingeissa niin sanotusti tämmöistä jäsenkyselyä. Ja sen tarkoituksena olisi valmistella tai sitä käytetään yhdistyksen toiminnan suunnittelussa ja uuden strategian valmistelussa. Ja samalla saadaan hyvä kuva siitä, että minkälaisia jäseniä yhdistyksessä tällä hetkellä on. Ja tämä jäsenkysely on tämmöinen kaksivaiheinen, että tänä päivänä on mahdollista täyttää tuollainen ihan perinteinen paperinen kyselylomake, joka on nyt määrä jakaa sitten tuossa ensimmäisen tauon aikana kaikille ja sen voi sitten päivän mittaan täyttää sen kyselyn ja jättää tuonne aulassa olevaan palautuslaatikkoon sitten jossain vaiheessa. Se tulee olemaan myös sitten tämä kysely verkossa ja siitä ilmoitetaan jäsenille sitten sähköpostilla. Tämä kysely on myös osa Johanna Miedon, joka on ollut tässä yhdistyksen hallituksessa nyt mukana, niin hänen osa hänen opintojaan ja
sillä lailla sitten Johanna tavallista tarkemmin ehkä analysoi niitä vastauksia, mutta vastauksethan on siis kaikin puolin anonyymeja, että saa toki nimelläkin vastata. Ja tosiaan sitten toinen mahdollisuus tulee vielä siihen kyselyyn vastata tässä tämän kuun aikana tämmöisellä sähköisellä lomakkeella, josta tosiaan ilmoitetaan sähköpostilla sitten jäsenille. Mutta tosiaan ollaan kiitollisia, jos saadaan mahdollisimman monta vastausta ja siinä on tosiaan ihan voi sitten kommentoida myös niin kuin yhdistyksen toimintaa ja sanakin on ihan vapaa. Mutta se on sitten sen seuraavan tuossa tauon aikana mahdollista sitten saada ja täyttää. Joo. No sitten itse asiassa tämä pikkasen ollaankin jo sitten etuajassa, että hyvässä aikataulussa, eli jos sopii, niin ensimmäisen esityksen on valmistanut musiikkiarkiston pitkäaikainen johtaja Juha Henriksson, ja hän on myös puheenjohtajana kirjastojen arkistojen museoiden juridiikkaryhmässä ja on siinä seurannut aktiivisesti tätä ajankohtaista lainsäädäntövalmistelua. Ja lisäksi hän on muun muassa Faililehden päätoimittaja nykyään. Ja Juhan aihe on tietosuoja ja henkilötietoja sieltävä kulttuuriperintöaineisto. Eli nyt mä voisin antaa sitten puheenvuoron Kaimalleni. Niin.